Minecraft Bed Wars, mut joka kerta kun mä kuolen, niin mun Super Secret Settingsit vaihtuu. Ja siis joillekin, jotka ei tiedä, niin Super Secret Settingsit on semmoset settingsit, mitkä on poistettu Minecraftista, mut ne on vielä vanhemmissa versioissa. Ja ite pelaan nyt 1.8.9. Mutta siis Super Secret Settingsit löytyy täältä, kun sä painat Eski, sitten Options ja sitten Super Secret Settings. Kun sä klikkaat siitä, niin tää vaihtuu miltä tää näyttää. Vaikka nyt tähän tuli ihan hirveä motion blurri. Tää ei ehkä olisi niin paha. Tällä mä en ainakaan haluais pelata. Mutta aloitan nyt sillä, että mun peli näyttää ihan normaalille. Ja juu. Toivottavasti nyt vaan, ettei me ei tiputa alas tai kuole tuolle pinkille. Se olisi nyt aika noloa. Mä en halua vielä, että mun Super Secret... Okei. Joo, me kuoltiin. Vaihdetaan Super Secret Settingsia. Okei, nää ei oo niin pahat. Nää ei oo pahat. Näissä voi pelaa. Okei, mun resurssipäkissä jotain vika, kun kattokaa näitä shareseja. Mut näillä Super Secret Settingsillä tässä nyt ei oo vaikea pelaa. Okei, me ehkä saadaan toi killi. Okei, me saatiin. Nyt vaan toivotaan, että ne ei tipu, koska se olisi aika noloa. Tuolla valkoisella näköjään on aika tommoset isot suojat. Ja me kuoltiin. Joten... Eikö nää on normaalit? Onko nää normaalit? Nää on normaalit, pitää vaihtaa. Kun välillä tulee normit takas. Näissä Super Secret Settingsissä on nyt tällä hetkellä joku outo juttu, että siis kyllä näissä voi muuten pelaa, mutta tää jotenkin liikkuu oudosti tai sitten tää FPS laskee näiden takia. Jotenkin tää on semmonen huono. Toivottavasti oli jo enempää tulipalloja, koska... Joo, me näköjään tiputtiin. Okei, nyt meille tuli todella hyvät Super Secret Settingsit. Nää ei oo niinku yhtään pahat. Näissä me voidaan todella hyvin pelata. Mutta on semmonen sääntö, että me ei saada tahallaan tippua vaikka voidiin. Ellei meillä ole semmonen tilanne, että vaikka joku tyyppi on menossa meidän baseille. Mutta tahallaan me ei saada muuten tippua voidiin, koska sit niinku se on periaatteessa huijaamista, koska... Niin. No vaikka keltaisille, kun toi valkoinen on niin eristäytynyt, että kyllä mä veikkaan, että ei se meille mitään tee. Hop. Mä hyppäsin tosta tommosen oudon hypyn ja nyt me kuoltiin. Juu. Nää samat, missä tää liikkuu oudosti. Hei. Ei. Mä katsoin, että toi olisi palautunut normiksi aina kun mä klikkaan tosta. Mä muuten nyt sen verran kuuluu, että vois ostaa täältä tämmöstä armoria. Oikeasti toi valkoinen ei liiku tuolta pois, joten voidaan rauhassa mennä keltaisille. Okei. Onkohan keltainen sen basis, kun mä en näe tästä? Ei se varmaan oo. Okei. Ei vieläkään tullut toi. Okei, keltainen on siinä. Keltainen. Se ei huomannut meitä. Legit ei. Ilmanen sänky ainakin. Mennään nyt tähän keskelle ja... Itse asiassa heitetään nää smaragdit voidiin, et se ei saa niitä. Toivottavasti toi keltainen... Valkoinen on menossa meidän baseille. Okei, mä voidasin. Toi oli sallittu voidaaminen, koska valkoinen on ehkä tulos meidän baseille. Sovitaanko niin? Se on vaan ehkä. Ai niin, pitää vaihtaa taas Super Secret Settingsia. Okei, näissä voi pelaa, mutta nämä on kyllä ehkä vähän tämmöiset silmiin sattuvat, että... Joo, siis tää on aika kirkas. Mutta... Joo. Ei se valkoinen edes ollutkaan tulos meidän baseille. Okei, se on tehnyt silloin sen saarelle. Meillä on mahdollisuus. No kun me nähdään värejä, niin... On silleen, että... Onks toi keltainen vai onks toi valkoinen? Sitten on silleen... On se varmaan toi keltainen, niin en mä ehkä sitä mene, kun sillä on timaattihousut. Sitten se onkin valkoinen. Valkoisellahan ei ollut kai mitään. Mut ilmanen sänky. Ja meidän sänky tuhottiin. Okei, nyt mä valmistaudutaan ihan kunnolla. Nyt jos me kuollaan, niin se on sitten peli on menetetty. Okei, täällä on kolme tyyppiä. 3 tyyppiä jäljellä.
Okei, västiin tulipallo. Oho. Ei silloin toi Bowie nyt varovainen. On ollut kipeä, niin tulee ehkä vähän yskä. Okei, nyt lähtee Fireball Champ. Joo, me kuoltiin.